Tämä tässä on Milkka. Aiheena meillä on kuinka siihen saada lisää liikkuvuutta. Eli kyseessä on menolla asteen ensimmäinen jumppa kautta kotimobilisaatio video. Jos Milkka on jäykkä, voi käydä niin, että kun pitäisi päästä tänne ja mennä tonne, niin voi olla, että jäädään tänne ja lähdetään tonne. Se ei toimi niin hyvä. Ei varmaan vielä koskaan toimi. Eli miten saadaan lisää liikkuvuutta Milkkaan kotimobilisaation avulla? Käytämme siihen tänään tällaista kuminauhaa. Vastuskuminauhaa, vähän paksumpaa. Eli ruokitaan se liikkuvuus sieltä viimeistä esiin. No ei vaan, käytetään vähän pehmeitä keinoja. I'll show you how. Tässä on Milkka. Mitenkä saamme sinne lisää liikkuvuutta? Tästä nyt puuttuu pönkkämies päältä, mutta kuten huomataan, niin vähän jäykkää on. Eli sarana nivelu kyseessä. Pitäisi saada tonne lisää liikkuvuutta. Tehdään se kuminauhan avulla niin, että asetetaan kuminauha tonne malleolien alapuolelle tonne nilkkanivelen seutuun. Noin. Samalla kun vedetään tuolla kuminauhalla taaksepäin, eli tuota sääriluuta taaksepäin, niin viian polveen eteenpäin. Noin. Elikkä sinne tulee semmonen pieni liuku, joka antaa sinne nivelelle vähän niin kuin lisää tilaa ja liikkuvuutta. Ja näytän sen teille ihan tälleen luonnossa. Ei jää teorian asteelle pelkästään. Eli otamme Milkan kuminauhan ja joku ankkuripisteen, niin että kuminauhan voi kiinnittää. Laitamme kuminauhan Milkkaan. Noin. Asetumme toispolvi seisontaan. Kuminauha vetää taaksepäin. Laitetaan toinen jalka vetämään kuminauhaa vähän vielä alaviistoon. Noin. Ja sieltä lähdetään heiluttelemaan edes takaisin rauhallisesti. 10-20 kertaa. Tähtäillään vähän tuonne ulospäin tuolla polvella, eli ei lähdetä vetämään tuonne sisäänpäin. Noin, voimme tuntea kuitenkaan Milkan liikkuvuus lisää. Ja tässä sama sivulta. Sinne kuminauha liikkaan, toispolvi seisonta. Noin, toinen takajalka tuonne kuminauhan päälle ja sieltä nojaillaan vähän polveen ja rauhallisesti sinne äärirajoille ja hetki siellä. Pikkuhiljaa hyvä tulee näissä liikkuvuusasioissa. Eli nyt vaikutetaan suoraan sinne nivelle. Noin, sitten kun on tehty se 10-20 heilautusta, niin voitte vaikka testailla käsitelty ja käsittelemätön Milkka. Eli kero. Ei muuta kuin pönkän päälle ja säädän suuntaan.